Tervehdys kaikille ja oikein lämpimästi tervetuloa tänne S-Pankin kiinteistöwebinaariin. Mun nimi on Ville Yrjöle ja toimin tämän tilaisuuden juontajana. Näiden webinaarijuontohommeen lisäksi mun vastuulla on S-Pankin kiinteistörahastoliiketoimintaa. Käytännön asioista heti alkuun muutama seikka, eli tämä tilaisuus tullaan nauhoittamaan ja tulee löytymään lähitulevaisuudessa S-Pankin kotisivuilta www.s-pankki.fi kautta webinaarit. Toivottavasti meni oikein ainakin sinne päin peukkoa tulee eli ilmeisesti meni oikein hyvä näin. Teillä on myös mahdollisuus esittää asiantuntijoille kysymyksiä missä vaiheessa tahansa esityksiä. Minä täältä tuota, niin Teamsin, Teamsista niitä, niitä seuraan, eli siellä on erillinen oikeassa yläkulmassa questions and answers pallukka, jota, jota kautta pystytte esittämään kysymyksiä. Mä pyrin mahdollisuuksien mukaan esittämään niitä asiantuntijoille jo esitysten aikana, mikäli kumminkin on semmoinen lentokeli, että ei tule sopivaa saumaa, niin loppuun on varattu aikaa, aikaa kysymyksien esittämiseen ja läpikäyntiin. Eli kehotan, kehotan, aktiivisuuteen. Webinaarin aiheena meillä on tänään tontti- ja toimitilasijoittaminen, eli leikkisemmin toimiiko tila vai tuleeko niin sanotusti tonttiin. Ja, tota, kappas sattuikin sopivasti, että minulla on täällä Helsingin Mikonkadun konttorilla kaksi alan asiantuntijaa, eli S-Pankki toimitilarahaston Tiia Vuolle. Tervehdys. Ja sitten S-Pankki Tonttien rahastonhoitaja Ville Vääränen. Morjesta. Ja hei, heti tähän kärkeen kysymys, että miltä rahastonhoitajan roitaan tota joulukuun, miten se on lähtenyt käyntiin ja minkälaista puhaa loppuvuodeksi on suunnitteilla? No kiitos kysymästä. Melko kiireisesti, eli, eli tuota, kiirettä pukkaa ja, ja, varmasti töitä tässä painetaan ennen kuin joulupukki saapuu. Mutta toisaalta se on, se on ihan mukavaa ja mukavia projekteja käynnissä ja paljon asioita vielä ennen joulua loppuun saatettavana, niin, niin tuota, toki jotain jää sinne joulun jälkeiseen no hyvä näin, hyvä näin. <laughs> Joo, miten, kiitos. Miten? Sa samat, samat, sävelet kyllä, että paljon tässä kauppoi vielä tehtävänä ennen kuin pääsee jou joulunviettoon rauhoittumaan. Ja just äsken tulinkin Turusta kaupoilta ja onneksi kerkesi webinaari, niin mitä bensa bensatankki jääty matkalla kiinni. <laughs> ja, tuota, no, tankkaus oli vaikeaa, mutta perille päästiin. No, mutta hieno homma ja kiva, että olette täällä, kiva, että täällä ja, totani, kohta tarkemmin teidän, teidän kuulumisia, rahastojen kuulumisia, näkemyksiä markkinasta ja niin poispäin, mutta ennen kuin päästän Villen, Villen ja Tiian irti, irti omien esitystensä kanssa, niin käytän tilaisuuden hyväksi ja kerron kahdella slaidilla, on tehokas kahdella slaidilla, mitä kiinteistöliiketoiminta S-Pankissa tänä päivänä on. Eli kärkeen niin meillä on jo varsin laaja valikoima erilaisia kiinteistösijoitustuotteita, hallinnoitavaa kiinteistövarallisuutta on hieman yli kahdella miljardilla eurolla. Ja tätä kiinteistömassaa on hoitamassa Villen ja Tiian lisäksi noin 20 henkeä kokenut ammattitaitoinen monipuolinen organisaatio. Ja itse näen, että juuri tämä in-house osaaminen, mikä meillä on, tämmöinen näin laaja porukka, meillä on rahaston hoitamisen, sijoittamisen lisäksi myös transaktioosaamista, asset osaamista rakennuttamisosaamista, ylläpidon johtamista ja totta kai myös numero, numero, numeroosaamista ja S-Pankin puolelta sitten toki tämä Selkeä, selkeä sapluna rahastoliiketoiminnasta. Eli tässä on, tässä on hyvä, hyvä tota, niin meillä, että tuskin tulee tilaisuutta, missä ei talon sisältä kiinteistöliiketoimintaa liittyä, että joku ei ole sitä aikaisemmin jo tehnyt tai osa sitä, tai tuntisi, tuntisi, jonkun, joka sen osaa. Että tämä on selkeä etu meille. Hallinnoidaan tällä hetkellä neljää erikoissijoitusrahastoa, kiinteistöerikoissijoitusrahastoa, vanhin ja suurin S-Pankki asunto, sitten meillä on S-Pankki metsärahasto ja sitten tänään, tänään käsittelyssä oleva S-Pankki toimitilat ja sitten S-Pankki tontit rahasto. Öö. Meillä on tulossa itse asiassa tarkalleen viikon päästä tuolla vaikuttavuussijoituspuolelta tulee uusi kiinteistöihin sijoittava erikoissijoitusrahasto, eli S-Pankki uudistava maatalous. Ja tämä rahasto sijoittaa primääristi Suomessa sijoitseviin tiloihin ja peltoihin, joissa harjoitetaan uudistavaa maataloutta. Sen lanseraus siis viikon päästä ja sitten jos, jos tämmöinen tuote kiinnostaa, niin verkkosivuilta löytyy lisämateriaalia tai voitte olla totta kai luonnollisesti yhteydessä omaan yhteyshenkilöönne. Näiden tällä hetkellä neljän erikoissijoitusrahaston lisäksi, viikon päästä viiden erikoissijoitusrahaston lisäksi hallinnoidaan kolmea kommandiittimuotoista kiinteistörahastoa, viittä JV, Joint Venture, yhteisijoitusrahastoa, hanketta instituutionaisten sijoittajien kanssa sekä edelleen Fennian ja Henki-Fennian omia kiinteistösijoituksia. Vuokrattavaa pinta-alaa meillä on yli puoli miljoonaa neliötä. Äsken mainittua metsärahasto omistaa yli 25 000 hehtaaria metsää hallinnoimissa tai omistamissamme asunnoissa, on yli, meillä on yli 2500 asuntoa ja niissä asuu lähes 3000 vuokralaista. Toimitilapuolen Tiia kertoo kohta toimitilarahaston osuuden tästä, mutta me hallinnoidaan 64 toimitilakiinteistöä tällä hetkellä ja yli puolta sataa asunto- ja toimitilatonttia. Eli tällä, tällä, kokemuksella ja näkemyksellä markkinaan niin ollaan tänään, tänään täällä puhumassa näistä asioista. Yli 27 000 sijoittajaa osuudemista on luottanut meihin, eli kantanut varoja, varoja näihin meidän kiinteistösijoitustuotteisiin hallinnoitavaksi, josta ollaan tietenkin iloisia. Viimeisenä niin kiinteistöliiketoimintaan olennaisena osana liittyy vieraspääoma pääsääntöisesti. Ja meillä on näissä tuotteissa yli 10 erillistä vieraanpääoman ehtoista rahoittajaa, ja vierasta pääomaakin on töissä, töissä lähelle 700 miljoonalla eurolla tällä hetkellä. Tällä kalvolla sitten, tämä on viime vuoden vaihteessa kiinteistötiedon tuttavallisemmin KTIin tekemä listaus suurimmista ammattimaisista kiinteistösijoittajista Suomessa käyvin arvoin viime vuoden vaihteessa. Ja tässä, tässä, me ollaan tuossa siellä 11 S-Pankki kiinteistövarainhoito hieman alle kahdella miljardilla eurolla, eurolla hallinnoitavalla varallisuudella. Tosiasiassa viime vuoden vaihteessakin tämä hallinnoitava varallisuus on ollut yli 2 miljardia euroa, mutta Kiinteistötieto ei, ei erikseen seuraa metsärahastoa, eli tuota, siitä, siitä tämä pieni, pieni tuota, droppi alle kahden miljardin. Kolmen viikon päästä tiedetään, että kerätään taas data toimesta ja sitten tiedetään, että missä, missä silloin ollaan tässä luokittelussa, ollaanko jo kympinsakissa vai missä, mutta ainakin yksi asia on varmaa, että S-Pankki panostaa voimakkaasti vaihtoehtoisiin sijoituksiin ja kiinteistöliiketoimintaan ja ollaan hyvällä kasvupolulla siinä. Mutta sen näistä alustuksista lupasin olla tehokas, että en vie asiantuntijoita liikaa aikaa ja tota, pidemmittä puheitta, niin mä päästän sitten naiset ensin niin Tiian ja toimitilarahaston rahaston irti, irti totani, oman rahaston ja markkinakatsauksen muodossa. Olos hyvä Tiia. Kiitos Ville. Yes, eli mun nimi tosiaan on Tiia Vuolle ja toimin on S-Pankki toimitila erikoissijoitusrahaston rahastonhoitajana. Olen toiminut nyt tässä tehtävässä reilun kuukauden, mutta rahasto on toki minulle pidemmältä ajalta tuttu. Eli, eli tota, aikaisemmin olen kolmen puolen vuoden ajan toiminut asset managerina kyseisessä rahastossa, joka tarkoittaa, että olen ollut aika lailla kädet savessa tuolla kiinteistöillä, ää, vuokralaisten kanssa paljon tekemisissä ja tunnen, tunnen kiinteistöt ja vuokralaiset melko hyvin. Muuta taustaa sitten kiinteistöalalta, niin yli 10 vuoden kokemus alalta erinäisissä tehtävissä ja muutamassa eri yrityksessä. Mutta se minusta. Sitten mennään S-Pankki toimitila-erikoissijoitusrahastoon. Kyseessähän on toimitilarahasto, joka sijoittaa toimitila kiinteistöihin. Tämä on helppo tapa kaikille sijoittajille päästä mukaan tämmöiseen melko massiivisia, massiivisia varoja vaativaan sijoittamiseen, niin kuin kiinteistösijoittaminen on. Puhutaan suurista yksikkökoista ja, ja, suurista arvoista ja, ja tähän on helppo hypätä mukaan. Neljä kertaa vuodessa pystyy rahastoa merkitsemään ja sitten kaksi kertaa vuodessa pystyy sieltä lunastamaan. Rahastossa sääntöjen mukaan niin enimmillään käytetään 50 prosentin velkavipua. Tällä hetkellä meillä sitä käytössä on 38,1 prosenttia, eli, eli ollaan, ollaan alle tuon 50 ja varmaan semmoinen tavoitetaso on tuossa 40 prosentin paikkeilla, eli koko lailla siinä ollaankin tällä hetkellä. Tilanne on nyt hyvä? Tilanne on nyt hyvä, joo, ja, ja tämä on koko lailla just se taso, missä halutaan olla. Okay. Et siinä, mielessä, siinä mielessä olemme hyvin tyytyväisiä. Toimitilarahasto, tämä meidän S-pankkitoimitila, niin perustuu vakaaseen kassavirtaan, eli, eli kohteet, joita meillä rahastossa on, niin pyritään strategian mukaisesti sijoittamaan sellaisiin kohteisiin, joka, joka, tätä vakaata kassavirtaa meille tarjoaa. Ja tuottotavoite meillä sitten on tuo 6 prosenttia. Sitten vähän niistä kiinteistöistä, mitä siellä tapahtuu. Tällä hetkellä tosiaan siitä 64 kiinteistöstä, minkä Ville mainitsi, niin meillä on 36 kiinteistöä tässä toimitilarahastossa. Vuokrattavaa pinta-alaa on semmoinen vähän vaille 200 tuhatta neliöä, eli ihan merkittävät pinta-alat. Ja niissä pinta-aloissa sitten tuommoinen 240 vuokralaista noin. Eli, eli siellä monennäköistä toimijaa sitten löytyy meidän kattojen alta. Käyttöaste meillä on tällä hetkellä koko salkun osalta 91,2 prosenttia, joka on, on pidettävä ihan, ihan hyvänä lukuna ja korkeana lukuna. Siinä paljon on kiinteistöjä, jotka on, on täysin vuokrattuja, mutta sitten mukaan mahtuu muun muassa yksi kiinteistö, joka, joka on tällä hetkellä tyhjillään. Ja sitten on kiinteistöjä, joissa on, on tilanneita näiden kahden väliltä, eli, eli tuota, on, on vuokrattavaa tilaa sitten, mutta, mutta sinänsä tuo käyttöaste on, on korkea ja hyvällä tasolla. Toki sitä koko ajan aktiivisella vuokraustyöllä ää, pyritään, pyritään nostamaan. So, maturiteetti, eli, eli sopimusten pituudet, niin keskiarvolla nyt tällä hetkellä salkussa 5,4 vuotta, joka on pidettävä myös ihan, ihan hyvänä tasona. Se on pitkään pysynyt koko lailla tuossa lukemassa, hieman noussut viime vuosina, mikä kertoo tietysti siitä jälleen siitä vuokraustyöstä, jota siellä on tehty. Eli on jatkettu nykyisten vuokralaisten sopimuksia ja toisaalta sitten tietysti tehty, tehty, uusia sopimuksia. Ja salkussa sopimuksia niin on, on tietysti kymmenestä neljöstä sinne sitten yhden käyttäjän kohteisiin ja näin sitten myös näkyy tuossa maturiteeteissa, eli, eli siellä voi olla lyhimmillään ihan toistaiseksi voimassa olevaa olevaa äh, lyhyttä sopimusta, tai sitten voidaan puhua 10-15 vuoden sopimuksesta, ja mm. riippuu tietysti aina toimijastakin. Joo, ja tuota, niin varmasti tuo toi, toi 5,4 vuotta kuulostaa mun korvaa ihan hyvältä, hyvältä, hyvältä luvulta, mutta siinä varmaan että tuleekin jäljempänä esityksessä. Mä lunttasin, myönnän tämän tien esitystä vähän, niin sä tulee toimistomarkkinasta ja näistä, niin varmasti hajontaa, että tuota, niin päästään kuulemaan sitten ajatuksia, että miltä markkina näyttää tänä päivänä, että toimistojen ja liiketilan ja minkä, että minkä pituisia sopimuksia siellä tehdään sitten. Joo, kyllä. Toki se aina riippuu just nimenomaan vähän toimijastakin, mutta, mutta voin palata siihen vähän myöhemmin sitten tarkemmin. Yes. Jos sen muista palata, niin kysytään. Minä muistan joo. <laughs> Hyvä. Sitten noista meidän vuokralaisista mä tuossa mainitsinkin toki jo, että on monennäköistä toimijaa, mutta tuossa vasemmalla näkyy nyt meidän 20 suurinta vuokralaista hajautus, eli heidän osuus tuosta meidän vuokratuotosta on yhteensä tuon vähän päälle 50 prosenttia, mutta sitten yksittäisen yhden vuokralaisen osuus on toi 4,5 prosenttia, joka on pidettävä mm. hyvänä lukuna. Eli, eli tuota, meillä toki hyviä vakavaraisia vuokralaisia on, mutta ei kuitenkaan olla kenestäkään yhdestä vuokralaisesta niin kuin ainoastaan riippuvaisia, vaan, vaan tuota, hajautus on tuossa suhteessa hyvä. Ää, Oikealla näkyy vuokralaisten toimialat, top 10. Siellä korostuu isoimpana nyt tuo vähittäiskauppa. Korostuu toki siitäkin syystä, että niin kuin tuossa myöhemmin kohta näemme, niin meillä tietysti tuota liiketilaa on jonkun verran tässä salkussa ja se, se sieltä sitten tulee. tulee mutta toimialahajautuskin on, on hyvä, mikä tietysti seuraa myös tuota top 20 vuokralaiset hajautusta. Semmoinen huomio ehkä vielä noista vuokralaisista, eli, eli siellä näkyy myös julkisyhteisöä ja sairaalapalveluita ja näin, joka tietysti on sitten sitä ehkä kaikista vakainta Noin. kassavirtaa, mitä, mitä voi saada. Aika vähän tämmöistä yhteiskunnallista. Väh, vähän sellaistakin toimintaa no. mahtuu jo tähän salkkuun, kyllä. Onko sinulla jotain sellaisia, mitä sä haluaisit kasvattaa tiettyyn, niin kuin just lisää vuokralaisiin, niin kuin jotain tiettyä segmenttiä? Uh, no sanotaan näin, että meidän strategia on pitkälle, että se on eniten liiketilaa ja toimistoa ja, ja sitä se tällä hetkellä onkin. Mutta toki ehkä tuonne tuotantologistiikkaan voisi joku mahtua. Tai... Olisiko se tämä seuraava kalvo, missä just on just pitää, just kiitos. Eli, eli tuossa tuota, näkyykin oikealla tuo Ää, käyttötarkoitusjakauma, niin tästä me nähdään, että et siellä toimisto- ja liiketilat on molemmat tuolla yli 40 prosentin osuudella, eli, eli huomattavasti niin suurimmat osuudet, ja se on sinänsä meidän strategian mukasta, mutta sitten pienimpänä tuolla tuo tuotanto ja logistiikka, niin sinne voisi sinne sinne vois jotain mahtua. Ää, majoituksessa ää, 10 prosenttia, niin se on käytännössä pari hotellia, mitä meillä on, Eli meillä on toi Katajanokan vankilahotelli, oikein mielenkiintoinen kohde. Historiallinen. Joo, joo. Su suosittelen tutustumaan. Ja, ja tuota, sitten on Tampereella hotelli siinä rautatieaseman vieressä. Toimistosta sen verran, että niin kuin jo mainitsinkin, siellä on hyvin hyvin erilaista. On kymmenestä on neljöstä sitten ihan pääkonttoreihin. Ja liiketilasta myös montaa eri, eri, tyyppiä. Oikeastaan se tyyppi, mikä meidän liiketilassa puuttuu, niin on noin kauppakeskukset. Mm. Eli niitä meillä ei varsinaisesti ole. Kuopiossa yksi, yksi pieni, <laughs> pieni tuota, niin kutsuttu kauppakeskus, mutta, mutta, enemmän tällainen kauppapaikka. Ja, ja sattuu kyllä olemaan rohkeinen sanoa, Kuopion paras Noni. Kaupallinen kohde siinä torin laidalla, että et, tuota, siellä on, on keilahallia ja Tokmannia ja K-supermarkettia ja, ja silmäsairaalaa ja monen näköistä toimintaa. Et kaikki palvelut, <laughs> ka kaikki palvelut yhden katan alta. No, näin. Näin. Maantieteellisestä jakaumasta voisi mainita sen, niin kuin tuossa näkyy, että 55 prosenttia eli jälleen valtaosa on pääkaupunkiseudulla. Se on myös ihan meidän strategian mukaista. Sitten seuraavana on nuo isot, isot kaupungit, tuossa melkein 40 prosentin osuudella. Ja sitten muutama pieni kaupunkikin mahtuu tuohon mahtuu meidän strategiaan ja tämänhetkiseen, tämänhetkiseen jakaumaan. Mutta hajautus on tältäkin osin hyvä. Onko noissa isoissa kaupungeissa niin, tota, niin jotain, jotka dominoi? Että näin, Ville oli juuri Turussa, toki muissa askareissa tänään, tänään mutta tota, niin, onko Turku-Tampere niin dominoivassa roolissa? Että, onko siellä paljon kohteita joo, vai? Joo, Turku-Tampere on, on, siellä kärkipäässä. Okay, joo. Tietysti heti pääkaupunkiseudun jälkeen. Että... Just näin, just näin. näin. Hyvä. Sitten hieman noista tosta tuottokehityksestä, eli vasemmalla näkyy tuottokehitys tuottokehityskäyrää niin sanotusti. Tänä vuonnahan tuotto on, on toimitilarahastossa ollut varsin hyvä, itse asiassa historian, historian paras tuotto. Tuossa tuottokehityskäyrässä näkyy tuommoinen pieni kuoppa tai miksi tuota nyt sanoisi nousevassa Notko. käyrässä pieni notkahdus ja, ja tuota, se on tuolta korona-ajalta eli, eli sinänsä äh, korona-aika niin kuin kaikille kiinteistösijoittajille on ollut varsinainen stressitesti, mutta täytyy sanoa, että tämä rahasto on sen kestänyt äärimmäisen hyvin äh, eli me ei ole kirjattu luottotappioita ja ei ole ollut merkittäviä rästejä. Äh, me, meillä on vuokralaiskanta erittäin hyvää, vahvaa, Ho hommat toimii. Toi notkahdus on ehkä enemmän tai onkin enemmän arvonmuutoksista, joita tuossa korona-aikana tapahtuu Eli, tietysti tietysti tämän toimitilarahaston tuotto tulee, tulee kahdesta asiasta. Toinen on se vuokrakassavirta ja toinen on sitten noiden kiinteistöiden arvo, arvoissa tapahtuvat muutokset. Ja toki korona-aikaan kiinteistöalalla jonkun verran epävarmuutta, joka sitten heijastui niihin kiinteistöiden arvoihin, eli arvioitsijoiden näkemys oli, että ne ei ehkä ihan, ihan niillä entisillä hinnoillaan olisi siinä välittömässä markkinassa mennyt kaupaksi, joka, joka, joka sitten tarkoitti negatiivista arvonmuutosta ja sitä kautta, sitä kautta sitten toi notkahdus, mutta toisaalta sitten heti tuohon perään, niin voidaan nähdä, että käyrä on lähtenyt jyrkästi myös ylöspäin, mikä on positiivinen asia. Siinä taustalla niin toki on sitä koronasta toipumista niissä arvoissa ehdottomasti, mutta myös hyvää vuokraustyötä, että et, et, koko korona-aika käytännössä tehtiin uusia vuokrasopimuksia ja, ja toki se silloin maaliskuussa 2020 hetkellisesti ö, hiljeni, hmm. mutta oikeastaan melkein heti saman vuoden toukokuussa jo niin se patoutunut kysyntä sen muutaman kuukaudenkin ajalta pamahti, pamahti meillä kyllä vastaan ja, ja, sen jälkeen se vuokraus on ollut käynnissä ja kyllä, kyllä niin kuin vuokramarkkinassa on vilkkautta tällä hetkellä nähtävissä, että, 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 näkyy tuotossa myös, myös, se, että, että, se hyvä työ siellä on, on kantanut hedelmää. Kuulostaa tosi sama suunta siltä, mitä oma rahasto osalta myös huomannut, että nimenomaan toi 2020 se Korona, koronan saapuminen ja just tällainen niin kuin hetkellinen notkahdus tai nimenomaan hankkeiden viivästyminen mm -hmm. silloin. Ja, ja sitten sen jälkeen kyllä lähti taas kovaan liikenteeseen. Mm. Joo, se oli, se oli mielenkiintoinen aika, koska sitten kun se lähti uudelle, uudelleen liikenteeseen, niin va, vauhti oli heti niin kuin ja, aika kova. Ja, että että Et ekana painettiin täysjarruja ja sitten täyskaasun. Että niin, että niin, kyllä, okay, kyllä no. just näin. Just ja näin. tähän nyt vaikuttaa tuo... Tässä yritän siristää, niin se on niin kuin kuu 1 kuu kakkonen 2020 kevät, niin silloin jos miettii, yrittää muistella, että mitä tapahtuu osakemarkkinoilla ja näin, niin totta kai ulkopuoliset arvioitsijat tai näissäkin rahastoissa tekee arviot, niin Varmaan se näkyvyys ja epävarmuus ainakin sata varmasti oli lisääntynyt. Eli he ovat varmaan jonkinnäköisiä riskilisiä omia diskontokorkoihin tai muihin, muihin lisänneet ja sitä kautta tuota, niin, heijastu, heijastunut tuohon rahaston, rahaston arvoon, arvoa, vaikkakin se kassavirta alla, niin kuin tiedät, tie mm -hmm. on ollut vahvaa. vahvaa. Olisi se ollut varmaan aika outo, jos ei mitään niin. olisi tapahtunut. Kyllä, jos näin <laughs> niin. juuri näin. näin. Joo, ja tosiaan mainitsinkin tuonne, mainitsinkin että tänä vuonna on, on sitten tehty, tehty ennätystuottoa. Ja, ja tänä vuonna jaettiin tuosta viime vuoden tuloksesta sataprosenttisesti tulos, eli meidän pitää vuosittain jakaa vähintään se 75 prosenttia, mutta niin kuin tuosta näkee, niin joka vuosi on se sataprosenttisesti 100, 100 jaettu ulos ja, ja tänä vuonna se oli viime vuodelta to 5,7 prosenttia. Ohe. Eli kassavirta tähän kertoisin sen minulle, milloin, että kassavirta on pysynyt rahastossa erittäin vahvana, mm. vahvana että korona vaikka tuommoinen kuoppa niin kuin keväällä 2020 on arvoihin tullut, niin koko ajan kassavirta, että 5,7 prosenttia ei realisoitunut kassavirta netto tuotto, niin se on ollut Minun mielestä ainakin hyvä, hyvä luku vuonna 2020. Että nyt varmasti vielä ei uskalla ennustaa ehkä 2021 vuoden loppuun, tai toki mielellään kerrottiin, jos on kristallipallossa jo selkeät sävelet, mutta niin jätän sen vielä. <laughs> vielä kuikkaselle <Q1. laughs> jotain, mitä odottaa. Suotakaa se tielle, näin. Joo. Kyllä. Kiitos. Laitatko? Seuraava. Joo. Sitten otin tuohon muutamia kohdekuvia. Tuossa jo vähän viittasinkin, viittasinkin tähän asiaan. Aikaisemmin, eli, eli tuota, toimisto ja liiketila sinänsä ne meidän suurimmat käyttötarkoitukset, ää, mutta sitten niiden sisällä totta kai on myös paljon vaihtelevuutta, tuossa näkyy nyt esimerkiksi muutama pääkonttorikohde, Aren pääkonttori tuolla Vantaalla, Altian pääkonttori Helsingissä. Sitten tuosta meidän liiketilasta voisi sanoa sen, niin kuin mainitsinkin, että kauppa, varsinaisia kauppakeskuksia mm. ei ole enemmän tuollaista big box-tyylistä ja tuossa näkyy nyt muun muassa Vantaalta Vantaan kauppaportti, joka on, on Tokmanni-Ankkuri mutta sitten tuollaista kodin sisustus, kodin sisustusliikettä ja muuta, joka, joka tänä päivänä elää ja voi erittäin hyvin. Et moni näistä meidän vuokralaisista on itse asiassa... Tänä vuonna ja viime vuonna julkaissu ennätysliikevaihtoja. Mm. Eli voidaan puhua tällaisista, jos nyt voi tällaista termiä käyttää, kuin koronavoittajista. Niin se on hyvä muistaa aina liiketilamarkkinassa, että, että niitäkin on. Että se ei ole vaan sitä, vaan sitä mm. niin, kuin, niin sanotusti haastavassa tilanteessa olevia olevia toimijoita. Sitten tuossa näkyy Tampereelta. Meillä tosiaan siellä sairaalapalveluita Turun mainitsit. Turussa meillä muun muassa toi Gigantin kohde ja Gigantin kylkeen on itse asiassa nyt rakentumassa McDonald's-ravintola, joka tuossa sitten alkukeväällä, mitä se on talvikevättä, niin toivottavasti valmistuu ja avautuu sitten yleisölle sinne, sinne sitten. testaamaan. Ville tietää, mä ajattelin heti samaa, että Ville tietää ensi kerran, kun on Turkuun työ, jaa, työ jaa. tai muussa mielessä asia, niin tietää, missä nauttii lounaa sitten Kyllä. ainakin, että tota, happy, meal, happy meal miehelle mukaan. Kyllä. Just näin. Sitten on vielä muutamia tuommoisia motorcenter-kohteita, jotka siis keskittyy enemmän autoalan toimijoihin, mitkä tietysti on aina ajankohtaisia mm. palveluita, katsastusta, rengashotellia, autokorjaamoa ja niin poispäin. Sitten on muun muassa tuossa on kuva Jyväskylästä meidän puilon puuilo, kohde ja monenmoista toimijaa mahtuu näihin kiinteistöihin. Joo. Täällä onkin tullut ensimmäinen kysymys, eli tuota, voiko, voiko tämä toimitilarahasto osallistua kehittämishankkeisiin? Joo, me voidaan viidennes enintään laittaa kehittämishankkeisiin, ja me on näin toimittukin, muun muassa nyt tuossa kuvassa näkyvä. Itse asiassa, anteeksi, toi ei ole se Motor Center, mutta, mutta tota, on tehty parikin rakennushanketta. Eli Jyväskylässä on rakennettu yksi toimistokiinteistö ja sitten tässä pääkaupunkiseudulla on oltu Motor Center rakennushankkeessa mukana. Ja molemmat kohteet on jo siis valmiita ja täyteen vuokrattuja ja, ja arki siellä rullaa täysillä. Ää. Joten nyt voisi olla taas tilaa uusille, mutta tällä hetkellä ei siitä ole on enempää kerrottavaa. Toki meillä on tämä McDonald'sin rakennushanke menossa, mutta vähän pienempi. Ei, ei voi kertoa tai ei tahdo vielä kertoa, mm -hmm. mutta joo, eli yksi viidesosa pystyy, pystyy tähän rahastoon lähteä, lähteä mukaan kehittämishankkeisiin, joka on nyt toki rahaston koko on se noin, no, Gavin on 400 noin. miljoonaa ja Navikin 2,5 puolesta, niin kymmeniä miljoonia kyllä. parhaimmillaan, suutanen ja, ja oikea, oikeasuuntainen tota, hanke, hanke löytyy niin ja parametrit on kohdallaan, niin kyllä. Kyllä, just näin. Mielenkiintoista. Joo, ja itsekin tota, niin, XXLässä tässä talvi on tulossa pääkaupunkiseudulla siellä vieranneella, niin toki, tuossa toki Vantaan kohteessa, että täällä Suomen ajassa, niin siellä on jonot melkein ulos asti ja tavara alkaa olla jo loppu, loppu että myyvät ei juota tässä vaiheessa. Eli ilmeisesti ainakin siellä, siellä kau, kauppa. käy näissä. Että, tota, joo, samaa joo. käytän. Viimeksi käytiin hankkimassa lätkämailaa ja sählymailaa pojalle. Ja Saman huomioon teille. No, niin. Joo, ja voin vahvistaa, että myös siellä Suomen ojalla kuhina on käynyt, mitä siellä no, on no, niin. No, niin. niin ja ehkä kun joulu tulee, niin voisin kuvitella, että elektroniikkaliikkeetkin tulevat tässä sitten äh, totani, kiihdyttämään enemmän, enemmän kuin tota, jarruttamaan kysyntää. Ainakin itse, itse pääsen kautta joudun sellaisessa varmaan vierailemaan en, ennen joulua. Ja. Hyvä, siinä oli erilaisia kohteita. Tie, varsinaisia kauppakeskuksia ei ollut, mm. ollut, ollut, mutta tota, vielä sitten tuosta allokaatiosta, niin Onko tota, niin sanottua vaatekauppaa tai tällaista vuokralaisista, niin onko, onko sellaisia, tota, niin, joka on murroksessa vaate, vaatekauppalla, niin on, onko, onko tota, niin, toimitilarahastossa tällaisia vuokralaisia tai toimijoita? Mun mielestä meillä ei ole yhtään vaatekauppaa tällä Usta, hetkellä älä, meidän okay. kohteissa. Joo. Ei, ei, ei muistu mieleen, olen pahoillani jos on, mutta, mutta väitän, että, että, että tota, ei ole. Ja voidaan, no uskalletaan varmaan näin todeta, että ainakaan merkittävässä määrin, ei, jos ei, ei, että, kyllä, että just näin. Just näin jo, että jos jo, jotain mietin on. Mietin, että niin. voiko jossain olla joku pieni, mitä, mitä en muista, mutta ei, ei tosiaan, no. ei ole tällaisia ketjutoimijoita tai muita isompia. No. Mutta se, se alahan on niinku murroksessa totta kai, totta kai että ihan tota, mielenkiinnolla seurataan, että mihin, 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 mihin sekin menee, että sielläkin on varmasti voittajia ja häviäjiä, niin aina, aina, että kun jaetaan markkinaosuuksia ja toimintatapoja uudistetaan, niin mielenkiintoista seurata, mutta toimitilarahastolla ei niitä, niitä merkittävässä määrin ainakaan. Hypätäänkö me sitten, sitten täällä tota, kiinteistökauppaa? Analyysia. eli vähän, vähän tuosta markkinasta vielä yleisellä tasolla. Tämä on tuolta KTI-raporteilta kuvaa kiinteistökauppojen volyymista Suomessa. Ja tässä kuvassa se nyt ei näy, mutta tuo 2021 transaktiovolyymi marraskuun lopussa oli 5,5 miljardia ja viime, vuonna, viime vuoden lopussa 5,6 miljardia, eli, eli mennään ehkä jopa hieman, hieman viime vuotta. Ää, Ylemmässä, ylemmässä tuota hetkessä tällä hetkellä. Tuossa näkyy vuosi 2017 ja 2018 erittäin korkeat mm -hmm. volyymit. Siellä taustalla muutama isompi pörssistä osto. Eli, eli ne ei sinänsä ole suoraan vertailukelpoisia näiden muiden vuosien kanssa, mutta muuten voi todeta tuosta, kun tuo 2021 palkkikin saadaan vielä lopulliseen muotoonsa, eli siihen tuo q luvut mukaan, niin koko lailla tuo transaktiomarkkinakin on pysynyt aika, aika ennallaan, myöskin jälleen koronasta huolimatta, että, että kauppaa käydään vilkkaasti. Joo, ja tässä kun tihrustaa tanssia, ja muistan lukeneenkin jonkun katsauksen kanssa, niin tuo Q3 näyttää, Oikeuksellisen vilkkaana verrattuna edellisiin vuosiin, Joo, että ainakin kyllä. Näin, että, juuri näin, että jos en, ennustaa, että jos, jos tästä pystyisi kenties jotain trendiä lukemaan, niin perinteisesti vuoden loppuahan kohti kauppa vielä, mm -hmm. vielä kenties vähän kiihtyy, mutta en nyt asiaa edelleen, mutta kaiken todennäköisenä mukaan ihan vilkas kauppavuosi näyttää tulevan. Kyllä, juuri näin. Tulevan. No sitten muutama sana noista nettotuottovaatimuksista, eli, eli nettotuottovaatimushan heijastelee nettovuokratuoton suhdetta sitten kiinteistön hintaan, eli, eli käytännössä kun nettotuottovaatimus menee alas, niin kiinteistön hinta nousee. Hyvä tämmönen, tämmönen mekanismi, ja, ja tuota, tässä nähdään nyt nettotuottovaatimusten kehitystä, Helsingin keskustassa, eri käyttötarkoituksilla ja hieman ennustetta 12 kuukauden päähän. Ja niin kuin nähdään, niin alaspäin ollaan tultu, mikä, mikä tarkoittaa nimenomaan kiinteistöjen hinnoissa, että hi, hinnat ovat nousseet. Ennusteessa ei enää ihan niin suurta laskua tuossa nähtävissä, eli, eli tuosta jos tulkitsee, niin se lasku hieman taittuu, mutta toisaalta ei ole kyllä lähdössä ylöspäinkään, että et, tuota, siinä mielessä samoilla tasoilla koko lailla jatketaan. Joo, eli jos, jos siristän taas vanha mies tätä totani, graafia tästä näin, niin toi, mihin jatkuva linja päättyy, niin se on kertoo nykytilaa ja sitten toi Pompula sitten yksittäinen piste, että mihin ennustetaan seuraavan 12 kuukauden. Tämä on joku alan, alan niin kuin toimijoiden kiinteistötietojen kokoama näkemys. Kyllä, tämä on myös sieltä KTIN-raportilta. Ja. Ja, ja tuossa näkyy alimpana tuo tumman vihreällä oleva, oleva tuota, linja on asuinhuoneistot. Ja sitten ylin on valempi vihreä on liiketila ja siihen väliin jää toimisto. Eli, eli asuinhuoneistot on siellä, siellä tuota, kaikista matalimmilla tuottovaateilla tällä hetkellä. No niin. Tässä sitten saman tyylistä graafia, mutta nyt puhutaan pelkistä toimistoista ja eri kaupunkien, kaupunkien keskusta-alueilla. Siellä toki Helsinki erottuu ihan, ihan mm. omilla luvuillaan ja sitten, sitten lähdetään Espoo Vantaa edellä, edellä. ja siellä tulee se Tampere ja Turku minkä mainitsit, mutta koko lailla kaikissa toisuunta suunta tässäkin on sama. Ja jälleen ennusteen osalta niin sitten ehkä lasku hieman taittuu, pysytään kuitenkin koko lailla samoilla lukemilla sitten. Vaikka, aika merkittävä ero tuossa Helsingin ja vaikka Tampereen ja Turun välillä. Siihen väliin mahtuu aika paljon. Kyllä, eli, eli tuota nettotuottovaatimushan heijastelee myös sit sitä, sitä riskiä, ja, ja sitä voikin sitten kysyä, että et onko, onko se riski, noiden, riskiero noiden kaupunkien välillä no, noin suuri, mutta markkina tietysti, Kertoo sen, mitä markkina on asiasta mieltä, että, että tuota, siitä voi sitten tietysti olla eri mieltä tai samaa mieltä. Näin, näin, näin juuri, näin juuri. Tota, en, en, täällä on tullut taas yksi, yksi kysymys, kysymys Tialle, tota, en muista ulkoa, vaikka luntasin sun es, mm. esityksen kyllä toki, toki, mutta huomaan, että harjoittelu jäi valinnaiseksi täällä, tässä mielessä, mutta tota, niin toimistokinteistöjen tulevaisuudesta. Täällä kysytään toimistokiinteistöjen tulevaisuus etätyöaikana. Eli nyt puhutaan paljon, mekin ollaan täällä nyt Mikonkadun konttorilla, mutta meillä on käytössä hybridityö ja näin. Mutta onko sulla jotain kommentteja? Toimisto, tämä on tämä keskustelu, keskustelu mikä on nyt lehdistössä ja mediassakin ollut, ollut paljon. Ja, tuota, mitä, mitä rahasto hoitaa tällaiseen? Joo, mulla on itse asiassa siellä, on. nyt en muista, onko seuraava. Seuraava on? Kalvo. Yes. no... Mutta palataan siihen niin, sitten. Niin, Joo, palataan. jos sopii, niin mulla nimittäin tulee toimistoista vielä tuolla, tuolla tuota, ää, kalvo, jossa, jossa sitten voin koskettaa tätä enemmän. Mutta tässä siis ammattimaisen kiinteistösijoitusmarkkinan jakautuminen sektoreittain, ja tässä nähdään nyt nämä kolme, kolme suurinta sektoria, eli asunnot, toimisto ja liiketila. Ja meillä nyt, jos mietitään toimitilarahastoa, niin asunnot... Asunnot tuosta puuttuu, mutta toi toimisto- ja liiketila mm. tietysti näkyy meilläkin isona, eli siinä mielessä heijastelee, heijastelee tuota markkinan jakautumista. Sitten muut, muut sektorit siellä huomattavasti pienempiä. Joo. Tässä nyt ensin vähittäiskaupan liikevaihtokuvaajaa, eli oikeastaan ajattelin vielä lyhyesti käydä sekä tuota liiketilamarkkinaa, joka sekin on herättänyt kysymyksiä tässä korona-aikana, ja sitten voidaan palata siihen toimistomarkkinaan, toimistomarkkinaan. sen jälkeen. Mutta otin tähän nyt on vähittäiskaupan liikevaihtokuvaajan ihan vaan kuvaamaan tavallaan sitä, että mikä se on se, se realismi tuolla kentällä niin sanotusti, eli, eli liikevaihdot kasvaa, ihmiset kuluttaa, Kaupat voi hyvin. Toki siellä on myös, myös niitä, jotka on, on haasteissa ja, ja on vaikeuksia, mutta niin kuin mainittu, niin se ei toki missään nimessä ole koko vähittäiskauppa-ala, vaan, vaan siellä on paljon myös voittajia. Ja, ja Toki esimerkiksi kävijämäärissä kauppakeskuksissa niin korona on, on totta kai näkynyt, ei sitä, sitä kukaan voi kieltää ja, ja varmasti myös myyntimäärissä, mutta sitten toisaalta just nämä esimerkiksi meidän big box tyyliset Tyyliset kiinteistöt, joita meidän salkussa on, niin niissä on jopa kasvanut kävijät määrät no. korona-aikana. Eli ihmiset on sitä ehkä kokenut, että niihin on turvallinen tulla ja sitten toisaalta niissä tyypillisesti on niitä toimijoita, jotka tänä päivänä myy. Eli, eli siellä on just tätä kodin sisastusta ja mm. tee se itse ja urheiluja. kyllä varmaan Kuulijatkin tietää ehkä, ehkä tuota tunnistaa omasta käytöksestä, itse ainakin tunnistan omasta käytöksestä ja tuli tuossa korona-aikaan myös ostettua semmoinen siirtolapuutarhamökki itselle, niin, niin, sen, no, niin senkin tiimoilta voin kertoa, että on näissä liikkeissä jonkun verran vierailu. Että on, niin. Mä oon käsittänyt, että tämä on vähän isompikin trendi kuin vaan tämä mun henkilökohtainen valintani, mutta, mutta noin niin vakavasti niin, kannattaa aina muistaa, että siellä on paljon myös niitä voittajia ja, ja niitä, joilla bisnes voi hyvin tänä kyllä, päivänä. Kyllä, kyllä. kyllä. Ja tältä se, tuota, niin, tältä joo, se, tämä oli viimeinen kalvo toimisto. sen että tässä mulla on voimat loppunut, kun on, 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 on ke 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 kerronnut, niin ei, ei aina muistin ole hyvä tietää, toimistomarkkinoilla. Tuota, tietysti toimistomarkkina on paljon herättänyt kysymyksiä, etenkin nyt korona-aikana, mutta oikeastaan jo ennen koronaa. IT on toimistomarkkinan kanssa ollut tekemisissä tosiaan yli kymmenen vuotta. Ja, ja tuota, nappasin tähän tämmöisen, tämäkin on kt ää, Kalvon koskien, koskien tota, toimistomarkkinan muutostrendejä. Ja itse näen sen niin, että nämä trendit on ollut ää, tulossa ja vallalla kehittymässä jo kymmenen niin vuoden ajan, varmaan ylikin kymmenen -hmm. vuoden ajan. Eli on puhuttu yrityksissä siitä, että et ihmiset haluaa tehdä etätöitä ja mi miten, miten etätyön ja toimistotyön suhde käyttäytyy. Ja halutaan joustavia toimistoja, halutaan niitä hyviltä sijainneilta. No sijainti on aina tietysti kiinteistösijoitusmarkkinassa tärkeä kriteeri. Sopimukset on muuttunut joustavammiksi. Aikoinaan tehtiin Ö, ostettiin kiinteistöt omiksi tai tehtiin 10, 15, 20 mm. vuoden vuokrasopimuksia. Sellaisia ei enää ihan, ihan helpolla niin kuin jo, joka mm. toimija tee. Ja, ja tuota, nämä kaikki trendit on ollut olemassa, mutta toki kun korona tuli ja kaikki käskettiin kotiin, mm, <laughs> niin, niin sanotusti, niin, niin totta kai se vahvisti niitä. Mut se ei oo, niin. Niin, nopeutti ja se, se ei ole niinku ollenkaan huono asia, ää, koska se mitä itse kohtaan nyt tällä hetkellä tuolla vuokramarkkinassa ja kun keskustelen, keskustelen alan toimijoiden ja asiakkaiden kanssa, niin tämä on myös herättänyt miettimään sitä toimiston merkitystä, eli, eli itse en millään lailla usko sellaiseen maailmaan, jossa kaikki vaan tekee kotoa töitä, ensinnäkään läheskään kaikilla ei kotona ole sellaisia tiloja, missä he voi niin kuin rauhassa keskittyen tehdä, vaan voi olla, että tehdään keittiön pöydän ääressä huonossa asennossa. Jää ne kaikki sosiaaliset kontaktit. Toki meillä on Teamsit ja Zoomit ja kaikki, mutta se ei, ei se virtuaalinen yhteys ole sama. Ei, ei samalla tavalla ainakaan minun mielestä, niin kuin niin. kuten esimerkiksi tässä. Että tuota, no niin me ollaan näin. aikaisemmin tehty näitä webinaareja niin kuin jokainen omasta pömpelistä suunnilleen, niin tämä on jo ihan, ihan todella paljon mukavampaa tehdä ihan näin kasvokkaan. Että. Kyllä, kyllä. Ja, ja yritykset myös on herännyt niin kuin havaitsemaan sen, että mikä tärkeys silloin on, että, että se henkilöstö kokoontuu mm -hmm. ja ö, tekee yhdessä asioita ja kuinka paljon tietoa ja sellaista no, nopeaa käytäväkeskusteluissa jäävää asiaa jää käymättä, jos kaikki vaan istuu kotona. Että et varmasti etätyö tuota, on, on sillä lailla tullut jäädäkseen, että ihmiset tulee tekemään huomattavasti enemmän ja ne yritykset, jotka ehkä ennen koronaa ei vaikka sallinut ollenkaan etätyötä, niin on joutunut aika äkkiäkin muuttamaan kantojaan, mutta se on ehdottoman hyvä asia mun mielestä ja se ei millään lailla tapa toimistomarkkinaa tai, tai ei tarvi viettää hautajaisia vielä. Et ehkä enemmän niin, että yritykset kiinnittää huomioon niiden kohteiden laatuun Hmm. Oikeasti mietitään, että minkälaisia toimistoja, minkälaisilla, toimisto, minkälaisilla toiminnoilla. Siellä tarvii olla tukitiloja, missä voi sitten kokoontua pienemmässä porukassa. Tarvii olla Teams Palaveritiloja, neukkareita. Et ehkä, ehkä enemmän se on vauhdittanut hmm. sitä laadukkaan toimiston tulemista muista ihan tarkalleen, mikä se kysymys oli, mutta vastasiko tämä? tulevaisuus etätyöaikaan, Joo. eli mun, mun mielestä vastas vastas, jos summeeraan, niin tota, joku kirjailija tässä sanoi, että puheet kuolemasta ne ovat ennen, ennenaikaisia, niin tässä Tiia, jos tulkitsin oikein, niin toimiston kuolemat sinun, sinun ovat ennenaikaisia, että muuttaa muotoaan, eli ehkä enemmän laatua ja sitten monimuotoisuutta, ja sitten hmm. nämä ja tuota, niin, näin, niin kyllä, kyllä ainakin itse allekirjoitan sen, että tiettyjä asioita Teamsilla etänä pystyy tekemään hyvinkin tehokkaasti, mutta kanssakäyminen, networking, uuden, uuden luominen, niin ainakin minun kohdalla se pitää paikkansa, että paljon mukavampia saada tiimin, tiimin ja muiden ihmisten kanssa aivoriihiä ja hiljaisen tiedon kulkeminen ja jakautuminen, niin sitä kautta kyllä edelleen fyysisiä kohtaamisia, ainakin henkilökohtaisesti kaipaan ja tuota niin, tykkään, tykkään niistä. Tarpeet vähän muuttuu. Mm. Tai kyllä. Siis, että varmasti aiemmin on ollut paljon avokonttoreita ja muita, mutta kyllähän tämä just mm. Teams ja nämä virtuaaliset palaverit on tullut jäädäkseen ja niihin tarvitaan mm. tiloja. Että sitten varmaan vähän erilaisia tiloja. Ja tuo avokonttori oli silleen hyvä sana, että, että hän istuttiin jokainen omissa huoneissa, Ei. kulmahuoneissa ja sitten sieltä suurella innovaatiolla tultiin avokonttoreihin ja sitten todettiin, että no ei tämäkään ihan toimi. Mm. <laughs> että nyt meitä on pitkä pötkö pelkässä avotilassa ja nyt ollaan menossa niinku siihen parempaan, että oikeasti suunnitellaan ne mm. niiden tarpeiden mukaan. Mm. Ja, ja sitähän me halutaan tehdä niinku parempia toimistoja ihmisille, niin itsellemme kuin muillekin tietysti. Joo. Täällä on vielä, vielä tota niin, tullut, tullut tiellä kysymys noista vuokramarkkinasta, niin Miten, että vuokramarkkina kerrot, on positiivista vipinä ainakin, mutta onko tota, toimistoliiketilani tässä niin kuin vähän epäselvässä tilanteessa vielä, että niin, tota, ainakin jossain on ollut että uskaltaako vuokralaiset tehdä isoja päätöksiä ja näin, vai onko siinä semmoista tiettyä empimistä vielä, että mi miten, että vai onko jo selkeät sävelet ainakin jollain toimijoilla, että hei tämmöinen me tahdotaan hybridikonttori tai tämä meidän malli, malli tulee olemaan, vai onko, onko vielä, tota, tai mikä, mikä tilanne niin kuin siellä, siellä, on? Niin kuin? No, no tosiaan, niin kuin sanoin, niin korona-aika me tehtiin vuokrausta Lä läpi sen korona-ajan, eli, eli kyllä siellä toimijoita oli, jotka no. kaiken sen isonkin epävarmuuden kesku keskellä uskalsi tehdä. Uskalsi tehdä. Toki varmaan niin, että mitä isompi toimia, niin sitä, sitä enemmän he ehkä sitten hölläs, jos ei ollut välttämätöntä lähteä juuri nyt muuttamaan tiloja, niin, niin, niin halusivat katsoa, koska silloin puhutaan sitten tietysti kokonaisista taloista tai ainakin mm. merkittävästä osasta taloa. Mutta kyllä tällä hetkellä tulee isoja pääkonttorikyselyitä. Mm. Ö, yritykset miettii näitä asioita ja, ja tekee päätöksiä ja, ja liikkuu, että siinä mielessä... Varmaan aletaan koronankin suhteen toivottavasti olemaan siinä tilanteessa, että, että ehkä jollain lailla joudutaan loppuelämä elämään tämän asian kanssa, mutta aletaan nähdä se, mm. se että, että ei voida jäädä odottamaankaan mitään lopullista loppua tälle niin sanotusti. Ja ne keskustelut, mitä on potentiaalisten vuokralaisten kanssa esimerkiksi käynyt, niin kyllä he uskoo siihen tulevaan ja, ja tota, haluaa lähteä tekemään niitä uusia tilaratkaisuja. Et, et siinä mielessä kyllä, kyllä, mun mielestä rohkeutta markkinoilla on ja, ja semmoista uskoa tulevaan. No, kiva kuulla, kiva kuulla, että näin niin kuin, ei pelkästään ottaa mielessä, mutta muut yleisesti, että tuota, niin asiat, asiat kehittyy ja uskalletaan tehdä päätöksiä eteenpäin. eteenpäin. Tuolla on muutama kysymys vieläkin tullut tielle, mutta tässä vaiheessa kiitos esityksestä ja palataan niihin kysymyksiin loppuun, yes. mutta mä päästän, päästän Ville irti vielä tonttirahaston osalta ja tuota, tosissaan esittäkää kysymyksiä vielä Teamsin kautta, meillä on loppuun varattu aikaa siihen, mutta tuota, sitä ennen niin Ville ja S-Pankki Tonttirahaston kuulumiset ja näkemykset. Ole hyvä. No niin, hyvä. Joo, morjesta vaan kaikille vielä. Mä oon tosiaan Ville Vääräinen ja mä hoidan täällä meillä s meidän tonttirahastoi, joita on yhteensä kolme kappaletta. Ja meillä on tosiaan kaksi, kaksi kommandiittiyhtiön muotoista suljettua asuntontteihin sijoittavaa rahastoa. Ja tänään sitten perehdytään paremmin tähän s pankki erikoissijoitusrahastoon, joka on sitten mielenkiintoinen yhdistelmä asuin- ja toimitilatontteja. Ja, no, ja tosiaan hybridi. Hybridi hybridimalli, kyllä, <laughs> ja, ja itse asiassa nimenomaan S-Pankki-tontti onkin parilla tapaa hyvin poikkeava rahasto Suomen, Suomen tonttirahastolle ja nimenomaan just tämä yhdistelmä asuin- ja toimitilatontteja, että se on tosi poikkeuksellinen. Ei niitä juurikaan Suomessa ole muita, jotka sijoittaa myös toimitilatontteihin. Siellä on ihan vastaavia, vastaavia rahoitustarpeita, mitä asuintonteissa on havaittu, ja ulkomailla tällaiset on sangen tavallisia, että sieltä löytyy verrokkeja, mutta Suomessa tosiaan ollaan markkinapioneereja ja tehdään, tehdään tuotetta tunnetuksi siellä ja sitten toisaalta sieltä on hyvin, löytyy hyviä kohteita ja voi, voi saada pikkasen parempaa tuottoa myös, mm. valikoi, hyviä kohteita sieltä. Ja ylipäätänsä jos miettii, mikä toinen, toinen erottava tekijä S-Pankkitontille on, niin se on tietenkin se, että tähän pääsee tosi pienellä pääomalla mukaan. Eli käytännössä 200 euroa on minimi, minimisumma ja yleensähän kuitenkin tällaisissa tonttirahastoissa puhutaan tuhansista tai kymmenistuhansista ja usein ne on suljettu, suljettuja rahastoja pitkät, pitkät sijoitusajat. Niin tässä on kuitenkin se, että sä pääset erikoissijoitusrahastoon mukaan, jos elämäntilanne muuttuu. Totta kai mekin toivotaan pitkiä sijoituksia, sinne ei, ei tietenkään ole sen verran tällainen epälikvidi omaisuusluokka, Olen... niin tietenkään ei mitään sellaista niin lyhytaikaisia, että kannustetaan siitä pitkäaikaiseen, mutta kuitenkin se on se vaihtoehto, että erikoissijoitusrahaston muoto mahdollistaa sen, Lillikin että jos sitten tarve tulee, niin sitten voi kuitenkin saa sen muutettua rahaksi, eli sitä kautta tosi, tosi helppo, helppo keino sijoittaa tällaiseen, tällaiseen omaisuusluokkaan, ja jos nyt miettii, että mikä, mikä sitten näitä sijoittajia erityisesti tässä kiinnostaa, niin se on, meillä on pitkiä maanvuokrasopimuksia, minkä kautta sitten tämä tonttirahaston arvo ja, ja tuotto on sitten tosi ennakoitavaa ja vakaata. Eli käytännössä meillä on pitkät, pitkät sopimukset ja siellä on, siellä on sitten sovittu tietty vuokra, mitä se, mitä se rahasto tuottaa, niin, niin käytännössä sitten myös se arvo, arvo pysyy tosi hyvin ja ei, ei sitten heilahtele esimerkiksi ei korreloi osakeriskin kanssa ja, ja vastaavasti myös esimerkiksi katsottiin noita markkinakäppyröitä, niin, niin oikeastaan tässä kun ne on pitkiä vuokrasopimuksia, niin ne ei samalla tavalla heilu myöskään sitten esimerkiksi asun, asuinmarkkinaan tai toimitilamarkkinan mukana. Mm. se on sitten tällaiselle si sijoittajalle, joka arvostaa vakaata, nimenomaan kassavirtaan perustuvaa tuottoa. sellaiselle hyvin, hyvin, kyllä, helposti ennakoituvaa. Niin. Mut, ja me, meillä on tosiaan, me tavoitellaan 5 prosentin tuottoa kulujen jälkeen. Ja nimenomaan vietaa kerran vuodessa, jaetaan tuotto ja, ja rahasto mahdollistaa 75-100 prosenttia, mutta historiassa ollaan se 100 prosenttia jaettu No. Nyt, nyt, kun sanoit Tonni, niin otan tässä välissä tota, kysymyksen molemmille tota, niin taitajille, niin tuosta tuotonjaosta, niin oli kysymys, olette kertoneet, että jaetaan vuosittain se realisoitunut kassavirtatuotto, niin täällä on jo tota, oletettavasti kenties jo asiakkaana oleva henkilö, henkilö kysyy, että – Miten vuoden tältä vuodelta tapahtuva tuotonjako, niin onko siitä ajotusta tai näin ja näkemyksiä, että voi olla kenties liian aikaista vielä sanoa, mutta päästään tiedä vaikka vasta meidän tuotonjako, niin mit, mitä, mikä, mitä, siihen kommentoitte? Että? Joo, historiallisesti se on ollut aina maaliskuussa, mutta yhtiökokous sen, sen sitten päättää meille tuossa alkuvuodesta, että, että miten ja, ja tuota, tasosta en, en siitäkään tässä nyt, <laughs> nyt sen enempää uskalla <laughs> sanoa, mutta... Mm. mutta siellä sitten. Sama ajankohta on ollut nimenomaan maaliskuussa on, ja historiallisesti on se 100 prosenttia jaettu, jaettu, tuotosta ulos ja, mm. ja katsotaan, että toivottavasti – Enemmän kuin viime vuonna, siitä lähdetään. – No, niin, no niin. Mutta että, ja Tätä ei pysty siis varmuudella sanomaan vielä, mutta todennäköisesti että pidetään – oletusarvona, että Q1 siitä tullaan sitten erikseen varmasti S-Pankin sivuilla, sivuilla tai vastaamaan kautta niin – tiedottamaan, kun aika on kypsä. Mutta ensin täytyy saada vuosi pakettiin ja yhtiökokoisia hallintoasiat kuntoon, – kuntoinen niin kuin tämän hetki on. Mutta joo, joo. ollaan hyvä, vielä. Ei mitään, mennään, mennään vaan sitten tuohon seuraavaan katsoa. Eli tässä, tässä on vähän kuvailee, että miten tämä tonttirahoitusmalli Toimii. Eli tässä on ehkä ihan hyvä, hyvä ymmärtää sellainen, että, että kun puhutaan tontti, tonttisijoittamisesta, niin tässä on viime kädessä kyse kuitenkin rahoituspalvelusta, mitä me tarjotaan näille. Niin käytännössä se tontti tulee, tulee, meille vakuudeksi ja sitten taas se maanvuokra se korko, mitä maksetaan, mutta tämä on rahoituspalvelu. Eli ei, ei, ei meillä ole tarkoitus spekuloida tonteilla, silleen, että käydään käydä potkimassa tonttikiviä tuolla ja edetään, että onko tämä hyvä vai huono tontti ja mietitään, mihin arvo kehittyy, vaan käytännössä se on nimenomaan, että me ostetaan sen, mutta vuokrataan samassa tilaisuudessa, aletaan saada sitä vuokratuottoa siitä, siitä päivästä, kun rahaston pääomat sitoutuu ja, ja sitten taas on sovittu siihen, että vuokralainen voi, voi sitten sen sopimuskauden aikana sovitun, ajoin lunastaa sen mm -hmm. ja viimeistään sitten, kun sopimus loppuu. Ja tässä on nyt ehkä kuvattu tätä mallia, että, että mitä, miten, miten meille niitä aiheita esimerkiksi tulee. Mä voisin käsitellä tätä esimerkin kautta. hyvänä esimerkkinä toimii esimerkiksi tällainen asuinkerrostalohanke, missä on rakennettava kohde, missä käytännössä on usein rakennusliikkeellä. Heillä saattaa olla pito johonkin tonttiin. Olla, olla, yhteydessä sitten, että hei, että me haluttaisiin rakennuttaa tuo kerro, kerrostalo tonne, rahoitatteko tonti. Ja, ja, sitten meidän päässä tietenkin se, en, ennen, kuin, ennen kuin me ollaan ostettu se kohde, se on tärkeä riskienhallinnan paikka meille. Eli siinä me arvioidaan sen kohteen, yleensä myyjällä on joku näkemys siitä arvosta, mutta et meillä on tietenkin meillä on kolme tonttirahastoa, meillä on hyvää dataa siitä, että mm -hmm. millä, millä tasoilla yleensä kauppaa tehdään, mutta sen lisäksi me käytetään vielä ulkoisia, ulkoisia arvioitsijoita, että niin kuin varmistutaan siitä, että tehdään oikealla, Joo. oikealla tasolla sitä, ei makseta ylihintaa. Ja sitten toinen, toinen, mitä meillä tietenkin käydään sitten kaikki niihin tonttikohteisiin liittyvät DD-tarkastukset. Meillä on esimerkiksi Legal DD, katsotaan kaikki sopimukset, mitä liittyy siihen. Meillä on omat transaktiojuristit, jotka käy, käy, käy läpi kohteet ja katsoo, että kaikki menee by the book. Samoin Tutkitaan tässä esimerkissä, jos on rakennusliike, me varmistutaan siitä, että se rakennusliike pärjää, selviää sitä rakentamishankkeesta. Meillä on, on taloudellisesti siinä, siinä kyvyssä, että selviää sitä rakentamishajasta, milloin ne on yhteisvastuussa ja, ja, ja sitten muutenkin, että heillä on kyky suorittaa sellaisia, eli, eli tutkitaan sitä vasta, vastapuolta siinä. Ja ja sitten, sitten, tietenkin meillä on se oma sijoitusstrategia, minkä pohjalta ja tehdään sitten erikseen, erikseen päätökset, jos kaikki näyttää näiltä hyvältä, niin sitten, sitten edetään sinne kaupantekovaiheeseen. Ja, ja tota, siinä tosiaan siinä vaiheessa, kun me ostetaan se tontti, me samaan aikaan allekirjoitetaan sitten pitkä vuokrasopimus, millä se millä se sitten menee sen käyttäjälle ja me aletaan, rahasto alkaa saada sitten vuokratuloa siitä kohteesta. Tuossa on vähän nyt perustietoja vuokrasopimuksista, mitä yleensä on, että asuin, kohteessa usein on 50 vuotta, toimitila, toimitilatonteessa lähempänä 100 vuotta nämä sopimukset. Meillä on rahaston keskimaturiteetti on vajaa 80 vuotta. Eli, eli tosiaan, kun alussa sä mainitsit pitkiä sopimuksia, niin puhutaan oikeasti pitkistä sopimuksista. Vähän pidempiä. että realismiakaan päästä ihan noin kovin. No ei, to... ei, ei välttämättä. Mitä kautta tuota, näitä tontteja löytyy, tulee teille? No niitä muun muassa usein tulee ihan meille. meille niin kuin, että jos, jos on tällainen rakennettava kohde, usein se on niin kuin rakennusliike, mm. voi olla heiltä, tai sitten monesti tontin omistajatkin saattaa olla yhteydessä meihin, että, että haluisivat myydä tai että heillä olisi tällaista, että se on niin kuin, ja sitten on välittäjiltä tulee, että kyllä niitä on monia, tietenkin myös markkina on sellainen, että jos itse kuulee, että joku on, joku on saanut, niin saata, saatan sitten olla yhteydessä, että et kuulen vaikka usein, että jos on, jos on voittanut jonkun kohteen ja tiedän, että se lähtee kehittymään tiettyyn suuntaan, niin voin olla itse yhteydessä, mm kiinnostaako tällainen järjestelmä. Joo. No. Ja tuossa varmaan toi mun alustuksessa lämmittelyslaideissa mainitsemaan yli 20 hengen porukka, niin kaikkihan niin kuin on omat verkostot ja sitä kautta niin Kiinan on totta kai paikallaan meillä täällä ja näin, mutta tota aihioita, jos tulee, että joku liikkuu, missä nyt tapaakaan eri, eri, tahoja, niin sitten, että hei, jollain on tontti myyntiminen, hei, ole väärässä vaikka yhteydessä, tai toimitilaa tai vuokrausta, niin tämmöistä tietoa toki, toki Kiinan muurit huomioiden, niin jaetaan, että se on myös yksi, yksi vahvuus, kun on paljon, paljon eri taustaisia ja erityyppisiä osaajia tässä talossa, niin sitä kautta varmaan kanssa voi, voi tulla liidejä hyvin. Joo, se on, se on, ihan totta, että se on kyllä tämä niin iso, iso tiimi ja se, että me tavataan kuitenkin markkinoita monesta eri tulokulmasta, kun on näitä erilaisia mm. rahastoja, niin se on tosi arvokas etu kyllä myös mm. näiden kohteiden löytämisessä. Mutta sitten sit tosiaan vielä, jos palataan tuohon, katsotaan tuota vuokrasopimusta, niin ihan näitä olennaisia, olennaisia ehtoja, mitä siellä, eli, eli käytännössä ehkä tuossa vuokra. Vuokrat vaihtelee asuinkohteessa, ollaan yleensä noin 4 prosentin huijakoilla. kohteessa voi saada vähän korkeampaa, puhutaan yleensä noin 5 prosentin tuottovaateista, missä ollaan. Me sovelletaan siellä aika pitkälti samoja, mitä kaupungit ja kunnat käyttää omissa, omissa hmm. tota, tontin, tontin, luovutussopimuksissaan. Ja, ja sitten taas vuokravakuus, että jos on tällainen rakennettava kohde, niin riippuen vähän siitä, että meidän FDD-tarkastuksesta, mikä mikä tehdään, niin pohditaan sen pohjalta, että tarvitaanko siihen rakentamisajalle jotain lisävakuuksia, voidaan ottaa jotain tällaisia takauslaitoksen takauksia tai no. jos sellainen aihe, aiheellinen. Ja, ja sitten sellainen yleensä meillä on aina sitten, kun se valmistuu, niin siihen rakennukseen, mikä tulee siihen vuokrakohteen, niin siihen sitten tulee kuitenkin kärki kiinnitys, mikä on sitten mm -hmm. vuokramaksuvakuudeksi, että yleensä kolme vuoden vuokraa vastaava kiinnitys. Eli käytännössä sitten saadaan sitä rakennusta vakuudeksi se on se on hyvin turvaava meille siinä mielessä, että siinä on arvokkaampi rakennus sen tontin päällä ja meillä on sitten kiinnitys, niin on, on, luo hyvin turvaa. Eli vuokralaisella oletettavasti on korkea insentiivi maksaa vuokraten. Kyllä, että, kyllä. Että. <laughs> Joo. Joo. Juuri, juuri, näin, juuri näin. Ja sitten muutenkin, jos on tällainen rakentamishanke, niin käytännössä rahasto ei, ei ole mukana siinä rakentamishankkeessa. Eli käytännössä me annetaan, annetaan tarvittavat luvat tuontinomistajana, mutta käytännössä se on silloin se rakennusliikkeen show ja he, he vastaavat kaikista siitä ja rakentamisiin liittyvistä kuluista. Ja, ja muutenkin yleisesti maanvuokrasopimuksessa kulut on, velotetaan sitten vuokralaiselta esimerkiksi kiinteistöverot, vakuutukset ja muut. Eli, eli käytännössä se on Rahasto, rahasto, ostaa tontin ja maksaa siitä menevän varainsiirtoveron ja sitten saa sitä vuokraa. se on sellainen rahoitus. Me ollaan rahoittaja. Me ei olla mukana niissä rakentamishankkeissa ja muissa. Ja sitten sopimuksissa on nimenomaan joku lunastusoikeus tai takaisinosto-oikeus se vaihtelee. toimitilaan ja asuin, asuinkohteissa on vähän erilaisia käytäntöjä, mutta asuin, asuinkohteissa usein sen valmistumisen yhteydessä. Esimerkiksi asukkaat, asukkaat sitten, heillä on mahdollisuus lunastaa, lunastaa tehdä se valinta, haluavatko mm. jäädä vuokra, vuokralle siihen. Maksa Maksaa pikkusen vastiketta niin, tai niin, sitten ottaa sitten itselleen. Lunastaa joo. itselleen, mutta kuitenkin lähtökohtaisesti idea on se, että viimeistään siinä vaiheessa, kun vuokrasopimus päättyy silloin, puhutaan nyt siitä 50 vuoden aikaspektristä, niin sitten sen jälkeen kuitenkin ja sitten vuokralainen lunastaisi. Idea ei ole, että ne tontit jäisi viime kädessä meillä ja sitä kautta tässä on nämä kyse rahoitusjärjestelystä. Mm sitten voidaan mennä eteenpäin. Ja tässä on nyt sitten vähän rahaston tätä tuotto, tuottohistoriaa, eli tämä rahasto on varsin nuori. Tämä on 2017 vuoden lopussa perustettu ja, ja tuolta näkyy ehkä, että 2017 18 on ollut ihan, ihan tällaisia baby stepsejä ja lähetty liikenteeseen ja 2019 on ollut myös sitä jälleen tai rakennus, mutta siinä on aika, aika lähellä jo nyt tuottotavoitteita päästy, mutta et kuten ehkä tuossa Tiiankin esityksessä kävi ilmi, niin 2020 sitten tietenkin tuli sitten korona, mikä laittoi monet hankkeet, hankkeet sitten vähäksi aikaa vetämään happea, että tuli sellainen, että ei edistynyt ja kunnes sitten taas loppuvuodesta lähti aktiviteetti, hurjaa mm. niin hurja, hurja kasvua ja sellainen ketsupullo, että nopeasti lähti liikenteeseen. Tänä vuonna huomaa, että on ollut todella aktiivinen vuosi kyllä ja mennyt, ja nyt on, niin kuin, nyt on niin näyttää tuotto hyvältä ja ollaan lähellä sitä, sitä, mitä halutaankin. Ja kun katson tässä tätä graafia, niin äh, onko, onko Ville sun tonttirahasto tullut korona rokotettu jo tuossa tuota, keväällä 2020, <laughs> kun tuota, kahteen tai kenties kolmeen kertaan, kun ei ainakaan graafin mukaan näy, että tuota, niin, miten korona vaikutti tonttirahastoon, vai vaikuttiko mitenkään, ainakin no, Tämän graafin, graafin, perusteella, niin ei no, tämä on, ehkä just niin, tämä on ehkä siirtyminen. tämä korrelaatio nimenomaan, eli kun tässä on kuitenkin tässä on ne pitkät sopimukset ja meillä sitten taas arvioitsijat ei, ei kuitenkaan, että nehän katso siellä on se pitkä, sopi, pitkä sopimus ja siellä on sovittu se vuokra, mm. joka on, ei sinne tullut, meille ei tullut kuitenkaan mitään, mitään, alaskirjauksia tai muuta, niin ei sinne ollut tarvetta tehdä mitään, mitään, mm. tota noin, mitään sitten Tällais, eli, eli se ei niin kuin sen markkinariskin mukana sitten kuitenkaan, kuitenkaan laskenut, eli oikein hyvä happotesti myös tällä, niin osuuden arvon säily, säilymiselle ja hyvin, hyvin kyllä se ja ku, nimenomaan painottaa sitä, että kuinka vakaa tämä mm. tuote mm. oikeasti on. Mm. Mutta voidaan mennä sitten seuraavaan. Sitten kurkataan vähän tuonne salku, salku sisälle, että mitä kaikkea siellä on. Ja meillä on. Meillä on tosiaan pääkaupunkiseudulla on 60 prosenttia meidän, meidän kohteista ja, ja sitten on tosiaan näissä niin kuin yliopistokaupunkeja ja sitten tällaisia niin kuin kehittyviä, kehittyviä kaupunkeja suurin, suurin osa sitten näistä muista, muista kohteista ja mitä pienemmäksi pienemmällä kaupungiskunnaksi mennään, niin sitä, sitä isompi merkitys sitten aina on. Mm. Et, et si, se, korostuu sitten. Ja tällä hetkellä salkus on, salkus on tosiaan asuintontteja, tosiaan toi vajaa 40 prosenttia ja sitten noita Noita toimitilatontteja on enemmistö, eli 61 prosenttia. Sitten tuolla on pikku, muutama, muutama kymmenen kappaletta asuinhuoneistoja myös, joka on vähän sellaista likviditeettiturvaa sitten lähinnä, että jos, jos tulisi esimerkiksi lunastuksiin, niin sitten kuitenkin näitä asuntoja on helpompi mm. siinä vaiheessa sitten myydä ja mahdollisesti käyttää sitten sellainen likviditeettiturva. Meillä on kiinteistösijoituksia yli 105 miljoonaa ja, ja tosiaan tontteja 48 kappaletta ja 10 se huoneistoa, mitä mainitsin. Ja rahoitusaste on tosiaan noin 30 prosenttia tällä hetkellä. Ja ehkä tuossa oma, oma tavoite olisi, että se, se olisi niin kuin lähempänä 40, mm. niin se olisi aika sellainen ideaali optimi, mutta tosiaan 50 prosenttia on se maksimivipu, mitä tässäkin rahastossa voi olla. No se, se raja taitaa jos muistan oikein, niin kiinteistörahastolaista, Joo, tietenkin kyllä. säännöt, rahaston säännöt, mutta myös ihan se, mutta kyllä. että tian, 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 on aika lähellä, jos 38 taisi olla, niin. sitä, niin Ville, Ville, tahtoo samoihin, sinne, lukuihin suunnilleen. Täällä on tullut, tullut kysymys, kysymys tota, niin toi, toimitilatonteista ja asuintonteista, tai jako on nyt näin, niin mikä toi tota, optimi, onko jotain sellaista tota, sun, sun että tietenkin markkina mukaan varmaan elää ja, tota, näin, mutta että mikä tuo tuommoinen optimi jako strategia mielessä olisi, että tota, paljon on ja paljon asuntonttia ja kenties sitten noita Onko mahdollista noita asuntoja, asuntoja tai muita kiinteistösijoituksia käyttää myös, että onko tähän jotain No kyllä tota, mä näkisin, että asuintonttien osuus tulee kasvamaan jonkin verran, eli kyllä se ehkä se markkinapioneerin rooli näkyy, että toimitilakohteissa se ei ole vielä niin tunnettu markkina, että siellä enemmän... enemmän joutuu tekemään sitä työtä, että löytää niitä hyviä, mm, hyviä kohteita, mutta siinä on tosi innolla otettu vastaan ja sieltä pystyy tietenkin, kun ei ole kilpailu samalla tavalla, niin pystyy valikoimaan niitä sitten helmiä, kun niitä tulee kohalle. Ja asu, sitten taas se on huomattavasti vakiintuneempi tapa tehdä kauppaa, eli jotenkin pääkaupunkiseutu Turku-Tampere, niin se on hyvin, hyvin tunnettu aika standardimalli alkaa olla jo, eli sellaisia mm. kohteita ehkä tulee enemmän ja ja sitten taas, jos miettii, että kuinka paljon minkälaisia kehityshankkeita nyt esimerkiksi pääkaupunkiseudullakin on meneillään, niin, niin sitä kautta niitä tulee, tulee enemmän. Ja jos ne koetaan järkeväksi, niin kyllähän kannattaa sitten niin kuin parhaat pyritään molemmista. <laughs> että et kyllä sellainen, en mä lähtisi niin liikaa tuijottelemaan niitä rajoja, että kumpia. Et, et sell, se, se tota, noin, mun mielestä se on hyvä yhdistelmä, että on molempia aika lähes 50-50 voi olla ja sitten pystyy nimenomaan ottamaan sitä näkemystä vähän aina kulloisenkin tilanteen mukaan. No niin. Vastasit varmaan, varmaan, kysymykseen, uskon näin. Täällä on sitten toinen, toinen kysymys totani, linjoilta, niin molemmille, molemmille niin, tota, ö, toimitilarahastolle ja tonttirahastolle, niin onko mahdollista, että tämmöinen rahastokin sijoittaisi johonkin muihinkin tässä? haataan? mä luen tätä näin, että on johonkin osakkeisiin tai näin, ja onko, onko tällaisia sijoituksia tällä hetkellä teillä salkussa? Naiset ensi vuonna. Kiitos. Meillä on mahdollisuus 5 prosenttia sijoittaa esimerkiksi ETFiin, mutta tällä hetkellä toimitilarahastolla tällaisia ei ole. Jees, Eli kaikki on itse se kivi, tai kunnon konkreettisissa näin. Kyllä. Kyllä. Joo, voit, voitaisiin kanssa, mutta meillä, on, meillä on käytännössä just tonteissa ja sitten voi olla myös arvopaperimuotoisia, eli siis niin käytännössä osa osakemuotoisia, mutta, mutta sitten on näitä asunto-osakkeita, mutta ei, ei ole muita kuin näitä niin kuin kiinteistösijoituksia. Okei, okay. tämä hyvä. Oliko Ville tähän vielä sitten toi maantieteellisesti jakaamaan vai jotain muuta kun... Siitä, siitä me voidaan, voidaan mennä eteenpäin. Joo, kyllä. Eli sitten sit vielä tästä, jos katsotaan vähän, että miten, kun tuossa oli, että on toimitila, toimitilatontteja tosiaan, sen verran näkyy, että niissäkin on aika hyvää hajaumaa kuitenkin, eli siinä on eri, eri toimitilasegmenttien segmenttien välillä jakautuu, jakautuu, tosiaan tuolla tavalla. Ja sitten, sitten siellä on näitä asuin- ja vapaa-ajan tosiaan tuo 36 prosenttia, mikä on, mikä on sitten, sitten tota valmiiksi, näitä, niin rakennettu hajautunut, hajautunut pohja siinä. Eli, eli hyvin, hyvin hajautunut salkku. Ja tuossa näkyy vielä, että minkä verran on rakenteilla ja minkä verran on rakennettu. Eli kyllä näiden asuintonttien myötä sitten ehkä myös tällaisen rakenteilla olevien kohteiden osuus ö, nousee, koska mm. usein se on, se on se tapa, millä niitä, niitä tehdään. Että harvemmin on sitten tällaisia valmiita seilän leasepäkkejä sitten asuin, puolella. Että se on enemmän, enemmän sitten ehkä toimitilakohteissa voi olla tällaisia että valmi, valmi, mm. valmiiksi rakennetuista kohteista käydään kauppaa. Ja voidaan mennä seuraavaan. Ja tuossa on vielä muutama esimerkki, mitä meillä on näitä salkun kohteita, eli siinä on pari toimitilakohdetta ja sitten lisäksi meidän uusin kiinnitys oli toi Tammelan stadionin Tampere, tosi makea. Makea kohde mun mielestä sinne tulee tuollainen yhdistelmä, missä on jalkapallostadion lähellä, lähellä sydäntäni ja sitten, <coughs> tota, noin, sitten vielä asunnot siinä ympärillä. Niin, niin tällaisia meillä on hyvin ja tuossa on tosiaan noita toimitilakohteita eli muun mm. muassa toi Kramon pääkonttori, niin todella, todella hienoja kohteita. Mm. Ja, ja tosiaan tässä nyt vielä muistaa, että mulla on se maapohja, eli toi rakennukset <laughs> ei ole. Et, et ei sen ennakkaan. takia ei ole samanlaista kuva, valkaa, niin pystyy silleen, näistä maapohjista sitten. Tai vähän tylsiä kuvia. Vähän ehkä, tylsiä. Näin, näin konkreettinen kyllä, näyte. näyte, näyte, näyte. Mutta joo, voidaan katsoa sitten vielä, sitten vielä seuraava. Eli tästä, tästä sitten näkyy, Näkyy vielä vähän tätä meidän vuokralaisten toimialajakaumaa. Eli jos katsotaan sitä, että meillä on se maan vuokralainen, joka vastaa meidän vuokrasta, niin minkälaisilla toimialoilla he toimii. Eli tuolla on ensinnäkin noita no, ra rakennettavat kohteet, on, on käytännössä rakennustoimialaa, sitten lisäksi siellä on, on näitä yksityisomisteisia asoit tai kiinteistö oytä eli valmi valmiita kohteita, jotka on alkanut elää oma elämänsä myyty, myyty, niille asunnonostajille hyvin hajautunutta vuokravirtaa. Sitten meillä on, meillä on muita rahastoja, e, eli, esi, eli tota, esimerkiksi tällaisissa toimitilakohteissa, niin käytännössä muut, rahastot pystyy vapauttamaan kohteita sitten niihin muihin sijoituksiin, jotka tuottaa enemmän, ja, eli käytännössä pystyy niistä tonteista vapauttamaan sitten pääomia muihin, muihin sijoituksiin, niin Iso, isoja rahastoja muun muassa taustalla. Ja siinä onko, onko näin, että tontaa, niin jos tämmöinen rahasto toimii, niin sitten hänellä on kuitenkin se optio, että jos hän päättää joku päivänä, hän tietää, että hän pystyy lunastamaan sen, eli se, se Joo, tuo sen niin kuin myös mahdollisuuden likviditeetin hänelle, että se ei ole lopullista välttämättä ennalta. Kyllä, ju, ju, juurikin näin. Eli meillä on sitten se takaisinosto-oikeus, eli pystyy sitten hmm. sovittu, siinä on sovittu määräaika, minkä, minkä kohde on sitten kiinni meille, mutta että pystyy läpinäkyvää hintaa, käytännössä elinkustannusindeksiin sidottuna, pystyy lunastamaan halutessaan sen kohteen takaisin ja sitten, sitten tosiaan se on oma. Niin, näin, näin. Jos, näin. Jos, jos, sen tahto sitten sen oma tahtoo. jossain vaiheessa mieli ja. muuttuu, niin, tai rahatilanne paranee tai mikä ja. vaan, niin sitten on se on mahdollista. Ju, juurikin näin. Ja, ja, tosiaan tämä meidän malli, mikä on, on se, että, että me ostetaan ja vuokrataan se tien, niin meillähän ei ole käytännössä mitään vajaa käyttöön. Kaikki, kaikki tontit, mitkä omistetaan, ne on vuokrattu ja tuottaa meille sitä kassavirtaa. Ja tuosta näkyy hyvin, että meidän kiinteistösalkun vuokratuottotaso on noin 4,7 prosenttia. Eli jos laitettaisiin kaikki maan vuokrasopimukset allekaan ja katsotaan, että minkälaisia tuottovaateita niissä on, niin noin 4,7 prosenttia. Sitten tuosta sitä tuottoa vivutetaan ja siitä kulut pois, niin sillä on tarkoitus päästä niihin haluttuihin tuloksiin. No niin. Ja täällä onkin juuri, juuri sopivasti tullut, tullut, kysymys. Oletan, että tämä on Villelle. Villelle tota niin, arvonmuutoksen vaikutus tuottoon oli viime kierroksella, eli odotettavasti kvartaali 0,3 prosenttia. Mistä tämä tulee ja kuka arvosti? Että onko tämä sellaista tietoa, että voi sitä jakaa tässä yleisesti, mutta tota niin, ainakin tuo, että mistä se tulee tämä arvonmuutos Joo, ei, niin. se, joo, mä pystyn kuvaamaan. Eli, eli, siis se arvonmuutos käytännössä, kun nämä kaikki meidän vuokrat ja lunastushinnat on sidottu elinkustannusindeksiin. Eli, eli, käytännössä elinkustannusindeksin myötä nostetaan vuokria ja nostaa lunastushintoja. Ja, ja silloin, sitä jos jo. tulee, tulee lunastuksia, ja, niin silloin se lunastushinta on noussut ja kun siitä, sitä kautta me saadaan sitä ar niin arvostus. meillä on neljä kertaa vuodessa tehdään ulkoinen arvioitsija tietenkin arvioi nämä meidän kohteet ja he ottaa myös huomioon sitten, että miten, miten elinkustannusindeksi on, on kehittynyt, niin sitä kautta sitä arvonmuutosta tulee. Joo. Just ulkoinen arvioitsija auktorisoitu varmasti sellainen, onko se salaisuus, kuka taho? Ei mitään liikesalaisuuksia tässä, mutta kun tätä kysyttiin näin ei, tarkkaan. Ei, niin. ei siis, gem, gem, gem. Va valuation. Okay. Joo, kyllä, Mä. ihan niinku auktorisoitu <laughs> ulkoinen, ulkoinen arvioitsija. No. No mä uskon, että toi, toi vasta siihen kysymykseen kyllä selkeästi. Oliko vielä, on ainakin... Siinä ei ollut, ja tässä on nyt sitten vielä koostettu, että näitä hyviä syitä sijoittaa, eli meillä on tässä joulukuun viimeinen päivä on, on tosiaan merkintäikkuna. niin tämä oli tosiaan sellaiselle sijoittajalle, joka arvostaa sitä va vakautta, vakaata kassavirtatuottoa, haluaa hyvää hajautusta salkkuun, salkkuun nimenomaan, voi joillekin sijoittajille tämä on vähän sellainen korkotuotteiden korvike tällaisen nollakorkoaikoina, vaikka tietenkin totta kai ri, ei voi niin kuin riskit erilaisiin, mutta et kuitenkin on, on hyvä, riskituotto, hyvä riskituottosuhde kuitenkin tässä tuotteessa. Ja nimenomaan tuo likvidius, eli kuitenkin se mahdollistaa hyvin erityyppinen kuin näissä suljetuissa rahastoissa, eli joissa niin toi, toimikausi on todella pitkä, niin tä, tässä kuitenkin on sitten se mahdollisuus elää vähän niin kuin elämäntilanteiden mukaan, niin jos, jos rahan tarvitsee, niin sitten pystyy sen, sen, sen sitten ottamaan. Ja nimenomaan tässä on inflaatiosuojaa, kuitenkin inflaatio on myös tällä hetkellä sellainen kuuma, kuuma peruna, mikä on ollut, niin tässä on kuitenkin, että me pystytään niitä lunastushintoja, lunastushintoja ja sitten vuokria tota, tarkistaa sen elinkustannusindeksille, mm. Eli tällä hetkellä kun nyt korot ei ole noussut, mutta elinkustannusindeksi on, niin me pystytään saadaan, saadaan sitä kautta jopa enemmän tuottoja vielä, että et on niinku hyvä, hyvä tota inflaatiosuoja myös tästä tuotteesta. No Tämä taisi ollakin Villen, viimeinen, viimeinen tota, tota, kalvo, kalvo. Katsotaan, Jatkokysymys ilmeisesti tuohon äskeiseen vielä, Ville jatketaan, no. täällä on muutamia, niin vaikuttaako tuottovaatimuksen muutos arvostukseen? Tuottovaatimuksen muutos arvostukseen vaikuttaako? Ei ei ole, ei vaikuta. Okay. Hyvä, hyvä, kiitokset Ville, täällä on muutamia kysymyksiä tullut, tullut molemmille oletan, oletan näin, että miten mahdollinen koron, koronousu vaikuttaa rahastoja onko, onko sillä merkitystä ja onko siihen kenties varauduttu, niin tota, Päästään Tiia taas, taas näiset <tuhut> ensin, niin, tota, jos sopii, niin on, onko siihen, siihen kommenttia? Joo, kyllä, eli on sinänsä varauduttu, meillä on, on korkosuojaukset käytössä, tietysti sitten myös täällä S-Pankin sisällä käytetään asiantuntijoita ja ta tarkkaillaan koko ajan sitä tilannetta, tarviiko niihin tehdä muutoksia, Ö, et tällä lailla käytännössä on, on varauduttu. Okay. Eli käytetään korkosuojia ja tarkkaillaan tilannetta ja käytetään tätä S-Pankin asiantuntemusta, että kiinteistökaverit nyt tietää monesta, mutta ei ehkä korkomarkkina ole se ydinosaamista ja onneksi meillä on talossa, talossa, sitäkin huippuosaamista, niin sitten voidaan kysyä kaverilta niin sanotusti. Kyllä. Joo, samat lääkkeet, että meillä on myös koronvaihtosopimuksia, sitten just seurataan, seurataan tota noin korkomarkkinaa, pystytään tarvittaessa reagoimaan siihen lainan määrään, mitä käytetään, et, et Siinähän ne, totta kai kyllähän kun lainaa on, niin mahdollisella korkotason muutoksella on, on, on tietenkin kasvattaa sitten kuluja, mutta et toisaalta myös me saadaan tuon inflaatiosuojan kautta, eli kyllä se, että jos korot lähtee nousemaan, niin elinkustannusindeksi kyllä silloin nousee ja me saadaan sitten myös hyvää sitä kautta, koska me käytännössä saadaan nostettua niitä rahaston ja lunastushintoja, eli, eli se, se tuo myös suojaa jonkin verran. Okay. No kuulostaa, kuulostaa hyvältä, että tämä koronoususta niin ette vaikuta kovin huolissaan ja siihenkin on jo jotain keinoja ja tota, seurannassa, jos jos näin pääsisi käymään. Tota, ää, sitten, sitten täällä on tämmöinen suhteellisen laaja, pyydän, ollaan pikkusen jo, kello on jo yli, yli viisi, mutta tota, mielenkiintoinen kysymys ja hyvä kysymys. Niin vastuullisuus, miten, minkälaista roolia vastuullisuus näyttelee teidän rahastossa ja miten huomioitte eri ESG-teemoja ESG teemoja, tota, niin, toiminnassa? Joo, siinä mun toimistokalvolla oli mainittu myös vastuullisuus ja toki se on, on tänä päivänä semmoinen asia, joka tulee monelta sidosryhmältä vastaan, eli se tulee vuokralaisilta, se tulee rahoittajilta, se, se tulee jo, joka paikasta ja on, on toki S-Pankissa meille tärkeä mm. asia. Meillä on tällä hetkellä käynnissä itse asiassa vastuullisuusohjelman nyt tuleville lähivuosille ja toki sitten vuosittain tehdään vastuullisuusraportointia ja tämä löytyy, löytyy sitten tuolta meidän rahaston verkkosivuiltakin. Voi, voi käydä lukasemassa sen viime vuoden raportin. Nyt tämä vuosi raportoidaan sitten taas ensi vuoden puolella alkuvuodesta. No niin. Joo, ja tontit on myös ma mainittu samaisella, samaisella raportilla, että totta kai koko ajan Tarkastellaan, onhan toisella iso teema, että mitä, miten, mitä kaikkea voitaisiin koko ajan tehdä enemmän ja kyllähän sitten taas tässä tonttirahastossa etenkin tuon uh, uudisrakentamisen kautta pystytään niin kuin entistä energiatehokkaampaa uh, rakennuskantaa ja pystytään valinnoissa kohdentamaan enemmän hyviä julkisten kulkuyhteyksiä äärellä olevia ja tällaisilla keinoilla. Mutta koko, koko ajan etsitään, että miten, miten voidaan entistä enemmänkin. Kuulostaa hyvältä. Ja toi vastuullisuusraportti viime vuodelta se on verkossa ja nyt te sitten osaatko sanoa, että milloin, milloin tämä tota, niin raportti tulee ihan alkuvuodesta sitten Alkuvuodesta oh. joo, en, en sen tarkemmin osaa vielä aikataulua sanoa. Okay, okay. No mutta hei, siinä oli tota, niin meidän, meidän kysymykset tältä, tältä erää. Tota, niin kiitän, kiitän kuulijoita ja katsojia mielenkiinnosta ja ajasta ja erityisesti hyvistä, hyvistä kysymyksistä ja sitten asiantuntijoita mielenkiintoisista ja hyvistä esityksistä. Tota, kiitos, kiitos mielenkiintoista ajalta ja toivotan kaikille oikein, oikein tota, mukavaa joulun odotusta ja muistakaa olla kiltisti siellä jo tonttuja taitaa, taitaa liikkua. Että, tota, mekin luvataan olla, tai ainakin minä, Mä en tiedä Villestä tai Tiijasta. mutta Kyllä, näin. Kyllä me kaikki luvataan. ainakin. <laughs> <laughs> Näytellään ainakin. Kiitokset. Moi moi. Kiitoksia. Kiitti.